Mörkö purkarin tilasi juu. Mörkö. Mörkö purkarin tilasi juu. Ja ootella, kun se hetki tulee. Ei oo viina. Mörkö purkari kohta vedetään. Minkälainen mörkö on. Milloin just tälleen, kun pitää jossain vaiheessa kun ehtii. Jossain vaiheessa kun ehtii. No mä ootan, että se sapuskaa tänne rillille. Ootellaan. Täällä on tämmönen uusi mörköburger. Tällainen katto. Tämä on mörkö. Tämmönen. Mä otin tän normaalisti tässä vielä kerrossa hampurilaisen, mutta en mä jaksanut. Ei jaksanut nyt ottaa mitään iäisyä. Ketsuppi sinä pitää sinua vai kulttusalat? Joo. Älä höpöttää tällaista vaikka kinkkoa. Höpöttää. Ei muuta kiinni. Tämmönen. Oon mä siellä joskus käynyt. Muka? Tämmönen joo mörkö. En halua. Paljon kaikkea. No, siinä on pekonia ja siinä kaikkea. En oo hauholla. Hämeenlinna on mättögrillillä. Ollaan. Joo, on hyvä. Nam, nam, nam. Päivät niin ei pitäisi jaksa juoda tällä alkoholin. Kiitos! Mitäs tää sisällä? Kai se joku lista tossa. Herkkyle herkkylehän tää on. Meinaa parta vaan likaan tuossa. Se on aina tässä näin. Tämmösiä syön. Pitää syödä välillä, että jakso. No viikonloppuna ei tullut paljon kuin syödä. Oli vähän putki päällä. Ei maistunut oikein ruokakaan. Nyt alkoi vähän tänään vähän maistua ruokaa.
Eipä tässä on hirveästi liveä. Perjantaina tein liveä, mutta sitten lauantaina tuli otettua kyllä vielä. Mitä siellä on? Osaat varmaan lukea ja kirjoittaa mun mielestä sun käytös ala-arvoista. Ai muu vai? Jaa, miten niin? Mitäs mä oon nyt tehnyt? Mitä minä olin tehnyt? Tää oli ihan peruskokoinen. Oisinhan vielä sanonut kerros. En mä viitinyt nostaa tämän tuolla. Mä otin maidon, koska oli kympin taso maidon kanssa. Joo, syömälakko. Poista se linkki, älkä jaa mun nyt. No voi vittu, jännänä onks vaan nyt tunteisiin. Sisin pääni mahtusta. Ei edes kenen. En tiedä mikä siinä rupee itkettää, jos mä meikä mainosti saada. Eikö se ois pitäis olla onnellinen, että mainostetaan? Mikä siinä nyt tuntais, jos meikä mainostas? Älä tee nyt YouTubeen mitään, jos et niin tunteisi. Mä ymmärrän, että vittu, jos meikä mainostaa, vittu, ei ole mitään pahaa siinä ollut. Niin, vittu, itketään niin pelikävästi. Ei vittu. Sori vaan. Fedonen asuina hämmennys. Hirveen hupattamisen. Ei jumala. No mitä kanssa oli kaikkea ihan. Kaikkea ei pitää olla menekin. Käytös voi vittu itellä, mietin vittu omaa käytöstä. No niin, Nightbotti, kun se on, joo, hyvä. Nightbotti. Miksi mitä tänne tulee vittu itkeä saada? Laita Facebookiin, jos sulla on jotain asiaa saada. Mä en tiedä, mitä sulla silannaukkeella oikein on. Tuleeko Teemu Mertsille? En siitä tiedä. Kysy itse Teemun. Juu, mä meen. Vois pitää viikon junamat lakoa. Mulla ei ole paljon akkua, mutta kai se tämän striimin pystyy kestämään.
Ei, kyllä tää riittää meikäläisille. Maitoa pitäisi matkalla juoda. Joo, tämmönen paikka mä näytän kaikille katsojille. Tämmönen mättörilli tässä näin. Täällä tuli nyt käytyä. Meikäläisen pitää nyt jatkaa matkaa, mutta